Jänis suolistetaan mahdollisimman pian ampumisen jälkeen. Näin ruho jäähtyy nopeasti ja tasaisesti. Käytä suolistaessa suojakäsineitä. Ennen suolistamista tyhjennä jäniksen virtsarakko painelemalla alavatsaa työntävin liikkein kohti häntää. Avaa vatsanahka puukolla rintalastan kärjestä lantion saakka suolia rikkomatta. Halkaise suoliluu puukolla peräsuolen poistamista varten. Poista suolisto. Poista rintaontelon elimet unohtamatta pallealihaksen takana sijaitsevia sydäntä ja keuhkoja. Aseta jänis hetkeksi rintakehä hieman koholle, että ylimääräinen veri valuu pois. Laita lopuksi vatsaonteloon havu varmistamaan ruhon tasainen jäähtyminen.